tännekin pientä updatea YouTuben puolelle. Päätettiin eilen, että lähdetään illasta polkemaan. Poljettiin vähän alle 50 kilsaa tänne Hyvinkäälle asti. Nyt ollaan nukuttu yö teltassa tuolla jossain leirin talueella kuin maankaata paikalla ja haettiin K-Marketista vähän evästä. Haettiin tosta vähän evästä tämmöstä ja sitten käytiin kysymässä vessaa tältä tämmöisestä ravintolasta. Ja sitten tästä olisi tarkoitus jatkaa tonne Mäntsälään päin ja siitä sitten taas eteenpäin. Ja Instagramin puolella ja TikTokissa pääsette seuraamaan sit vielä tarkemmin, missä päin mennään. Sinne päivitellään vielä tihemmin kuin tänne YouTubeen. Tänne ei oikein ehdi päivittää. Pääsitkö vessaan? Tässä on Veikan eväät ja mä hörpin kahvia. Ei oikeastaan tunnu vielä edes pahalta. Ei vielä. Eilen rupes vähän tuntuu jaloissa, mutta ei nyt mitenkään ihmeellisemmin. Ja perseessä nyt tuntuu aina oikeastaan. Vaikka mullakin on tämmöset housut, missä on pehmustetta. Matka jatkuu.